No niin. Nyt on herätty uuteen aamuun ja sähköpostitulva oli järkyttävän suuri. Hupparitilausten osalta. No ei nyt oikeesti järkyttävä, mutta yllättävän usea tilaus tuli, niin mulla ei ihan niitä kaikkia kokoja oo, mitä on niissä tilauksissa, niin nyt tehdään sillä, että minä lähetän tietenkin ensitilassa ne, mitä mulla on kotona, niin vaan tilausjärjestyksessä niitä, ja mitä ei oo, niin minä tilaan 15.4. maanantaina uuden pompsin sitten niitä paitoja, elikkä 14.4. elikkä se on niinku viikon päästä sunnuntai, niin siihen mennessä ketkä on tilannut, niin kerkiä tilaamaan siihen 15.4. tilattavaan satsiin tuota. Niin minä, siinä tulee sitten ne kootkin, mitkä ei ole nyt tuossa niin sanotusti hyllytavarana, niin. Eipähän jää kukka ilman ja ketkä haluaa tosiaan tilata, niin laittaa vain sähköpostia siihen tubehonttas@gmail.com. Nimi, osoite, puhelinnumero, lähin noutopaikka, mikä paita ja mikä koko. Niin minä vastailen tuossa. Mulla pitää naputella semmonen vastausviesti, minkä minä lähetän kaikille ja vaan siihen pankkitiedot. Elikkä sehän tulee ruotsisen maksu, että se nyt kun maksaa, niin se mitä nyt pari päivää ottaa se maksu siirtyminen, niin laittakaa vaan normaalina maksuna, ei mitään pikamaksuja, että siitä ei tule mitään yli ekstra kuluja, että ei se nyt tuskin se kellekään on niin päivän päälle se puserosaanti, niin ihan normaalina ulkomaan maksuna vain, niin niistä ei mene mitään kuluja niistä maksusta, niin minä apaan IBAN tilinumero siihen ja viestikenttää sitten pitää tietenkin ruotsin kielellä kirjoittaa, mutta ei siihen tarvitse kirjoittaa muuta kuin huvudreija, eli huppari. Niin minä teen semmoisen viestin, minkä minä pystyn kaikille lähettämään samaan viestin. Niin. Sitten tietenkin kappet lähtee sitä mukaan, kun on maksuja tullut. Ei vielä näillä tuloilla niin pysty mihinkään semmoiseen omaan Klarna-tiliin. Semmonen. Ja minä nyt viikonloppuna yritän saa sen tepata homman vireille. Päästään sen kimppuun sitten tuossa toukokuun aikana. Alkaa tepatakelit lähestymään, niin minä tilaan ensin itselle ne. Yritän saa siihen hupparisatsiin, sitten matkaa ne tepajat itselle, että minä otan kokkeeksi niitä. Testipuseeroita. Semmonen. Lähetään nyt kuituja lyömään pankolle. No joo. Täällä ollaan
Tervolasta selvitty hengissä. Tulin tähän. Tähän omaan kylän laitamille. Jos havuja otta, se ei tässä ollut. Näyttä minä otan 6 tukkia tuosta täältä. Ei niitä ollutkaan niin paljon, mitä näytti tuo tietokone. Niin. Antaapa kertyä niin. Tääkö tuo turratta puhtaaksi tuo ikkuna? Laitan tämä kyllä lämmin, se on tunnin mun vepaasta päälle. Kahasi tuota... Tulee tämä vaan... No! Lähetä tätä jottaa tullut. Ei panna hirveästi. Ei on niin iso homma tuota... Puhista. Tässä vielä hallille pessuun. Tämä rätti alkaa olla kohta sen näköinen. Taitaa enempi tarttua tästä rätistä tätä paskaa tää ikkuna. Noin, on se vähän puhtaampi kuin... Vähän puhtaampi kuin alakas. Siihen taas on painanut tuo ressu noita jälkiä tuo. Oho, väärä suunta. Ui. Katsotaan, mä näkee yhdestä läpi. Näkeekö siitä sen vertaan läpi, että näkee kuorman? Tai minä näen, mutta näkeekö se tuota... Filiinille. Mahto ulkopuolelle jäähän, niin mä otan rantuja. Kyllä siitä jotain näkee. Stand by me. Katsotaan, pitääkö se letku nytten, kun eilen vähän kiristeli. Tääkö ne kokkilla vähän? Mulla ainakin omassa kun tuolla tietokoneella, kun kuuntelee näitä editointeja, niin se semmonen särinä kuuluu siinä puheessa. Pannaan vaan tuohon ohi mulle tuo. Joko minä nostin koko? Ohimolle tuo mikki. Jos se vähän pehmittäs. Pehmittäs ääni. Vaara kuusikkoa on. Tästä on 6 tukkia tehti. Pikkutukkia ei, 6 pikkutukkia täällä nyt ei tehdäkään. En usko, että hirveetä painaa. On ihme, jos painaa. Sillepä nyt samaa tässä ei oo, kun mitä tästä tulee. Ei tuu varmaan 90 ajoa matka, niin kyyti ja tehtä. Siirretäänpä tikkuja vähän eteenpäin. On kyllä mahtava ili. Ei voi moitti.
tässä jos Makia kuvata, Makia tuo Makia siis Makia kuvata tuosta tielle tulo on melko tiukka tuota takahanka tuota kääntyminen tuohon kylätielle, vaan menee Pirunin talon pihan läpi siinä. Hyvä, että räystää siinä talonpa tuota kiinni. Ei tuota kehtää alkaa kuvailemaan. No, minne? Jaa, apupankon laitaan tarttu tuo puu. No. Kuussatainen mukaan noin onnetan kooralle. Voiko tuo vittaa paikkaa? No, tipu. Pikkusen on nahkia. Eli jokin. Oikein reagoi. No, kyllä nämä vaan on paino. Harvinaista, että on näin raskaata tuota. Kuusi. Tiettävää keskelle pinnaa taas, kun oli tuota, tämä pina oli niin matala, matala ja pitkä. No. Onko ne kaikki tolopan takana? Millä puolen tolppaa ne? Otetaanpa tälleen urkkimalla tuolta. No, miten se tuo nousi sinun pystyssä? Keikkuusi. Paneen mietin, näkyy tulevan savoto. Oottiko ne, että lauhtuu keliin? Meinaanko ne alkaa siirtelemään vehkeitä, kun ne tuota lähti tulevaa aato ajamaan tuonne. Eikä ne vielä, kun tähän piti tulla vaikka kuimma-auton puuta. Tästä kun eilen, milloin eilenkin ne alkaa tästä ajaa. Kävivät ensimmäiset keikat hakemassa. Kyytihin vaan, kyytihin vaan. Tuosta numeroitu puu tuonne reunaan, kun se oli noin pitkä. Sen näköinen korolli, että ei onnistu laittaa minnekään. No, mikä siellä on? Joku
oksa vai mikä verko ei ole. No, ja aamullahan yleti niin kuluuko. Vannaksi katsotaan on tullut, kun ei muista en yletintä vettä sissä. Pikkusen on kuuman näppää tämä kajuutta. Tuo aurinko niin mahdoton lämmittää. Lämpiä niin piru äkkiä sitten tämä hytti. Ei tännekään paistuu kohta. Jäi päälle tuo, kun minä itse alan purkamaan sitä Tervolassa. Mä koneenmies tuli justiinsa, että hän tulee tuota kohta purkamaan. Että lämmittää vaan konne, että ota kettingit. No eihän siinä tarvinnut, juuri kun kettingit kerkesi ottaa pois, kun kahvit herpätä, niin sehän tulla lekutteli sillä koneella. Niin jäi tuo vepaasto päälle, niin sehän on 1.5 tuntia öhkässyt tuossa. Melko lämmin tuntuu ole. Otan tuolta noita lyhyitä jytiköitä. No. No kui se oli jäänyt tyhjän päälle. No totta se nyt on. Pitkä laitappu. Mitä siellä on? Mitä siellä on? Vaakassa lukemia, kun aurinko paistaa. Näin. Tuolta. Tuo, vieläkö siihen saisi yhden jytkin päätetty? Aina parempi, kun ne saapi tuonne päälle vaan laittaa nämä tyväykset. Eivät keikut tulla välissä sitten. Pysyköhän se siihen? Ei, olipa himmolleen sen verran mutka tuossa päässä. Otetaanpa uusinta ote siitä. Hyvä vähän tuonne tuolla oppaan päin, niin jos se siinä pysyy. Pyörähtääkö tuon puuttaan tuohon päälle. On sinä nyt. On sinä nyt. On mitä on. Täällä muuten toisen puolen se tukijala, kun piti katsin kyllä jäädä melko pitävälle alustalle. Ei oikein tohi pyörähtää heti. Kättelyssä täysin. Tuossa on vielä pitkin.
Saanko pohjat tehty? Pohjat tehty. Täältä on nytten pyssy näkyy kuivana olevan tuon huominnokko. Tässä kylällä aina keväällä, kun lehmät ekaa kertaa laitumille päästään, niin tässä on iso maatila, mikä tuota, se on ihan tämmönen tapahtuma siihen tuota. Siellä katon kymmeniä perheitä kahtomassa, kun ne vappauttaa elukat laitumille. Tässä yrittää nyt tuota muistaa tänä keväänä käyvä, kun se oli noin korona-aikana, sitä ei muistaakseni ei ollut kai. Oli kartta, oli viime keväänä taas koronan jälkeen, niin ensimmäistä kertaa se yleisö tapahtuu. Käyvä kahtomassa, kun lähtee tuota elukat kirmailemaan tuota laitumelle. Miten minä ottakin tuon jytkysästä tuon? No! Jytkysästä tuonne yläkertaan. Painava heti kun mäntyjä oli melkein koko kouran. No. Tämä muu tuonne vähän etulaita alla. Siitä se taso pannaan tuo tuonne, kun siellä on takalaita alla. Olin puhelinyhteydessä niin Tervolassa kun kävin, niin se kuulosti melko hiljaiseksi menevän Suomen puolella. Ajoottu tuota. Olivat uhotelleet pitempään seisokkia hakkuupuolella ja koneen hommissa. Kiitos väsyköiden, jotka lakkoivat. Ja toinen sitten, eikö se Kemissä tehas räjähtänyt, niin tuota, sekin tuota rajoittaa sitten puuvirtoja aika paljon. No joo, niin ne jää pitää tietenkään juontohommaakaan ole, jos ei hakkuita ole. Sehän se on vähän hankala. Nyt tästä olisi kerran niin oikein parhaat kelit, niin vehkeen pitää lyödä seisomaan, niin on se kyllä melko hullua. Hakkaisivat kessaa varten, kun se kelirikko on tulleen väliin siihen, niin sitten taas tuota yhden kuukauden ottaa, että ei mitään hommia ole, niin hakkaisivat varastoa, puskuriin sitä puuta. Ei tarvitse kesällä tuota kittuuttaa sitten puijen kanssa, mistä niitä saa. Ne on tuo tuonne viimeisimmänä, tuolla näkyy muitakin päkkiä olevan.
laitetaan vanna toisin päin, kun se näkyy olevan aika tasan mittaista. Kolikko. Mennyt jopa yli tolopan mennä. Hättäyksissään tuossa. Menikö se jo liian korkeaksi mulla tuo nippu, mutta se ei tämä jytky sovitte. No ei se nyt oikeastaan. No, mitä se nyt rupee? Nyt se on, katsotaan. Ei se Viro, kun minä sitä levihommaa tosiaan silloin puhuu sinne jäätien videolla, niin eilen rupesin kahtelemaan sitten, kun minä taisin mainita sitä Suvi Teräsiskasta, että olisi mukavaa nähdä se, niin Viro, se on jo ensi lauantaina, ei maha tulla. Ei maha tulla lähettyä. Pitääkö se vapulle siirtää sitten, silloin sillä on kunnon kauen päättäjät bileet. No. Sillä on väkeä. Täältä ainakin nämä menee aina vappuna, kun ovat menneet sinne. Ei täällä muuten on mitään tapahtumia. Mennä oman kyläläisiä kahtomaan leville, kun niitä ei muuten näyttää. Siihen. Tosiaan niin piti olla kiilapuu. Pannaan tuo sitten tuohon, niin se pysyy tuota loppapuu. Ei lähde pyörimään, kun ketju vettää yli. Tuohon. Nyt sen tolopan nokkaa, ei jää valijaksi.
Vieläkö siihen menee yksi? Menneekö tämä vähän tuota hipistelyksi? No ei kerrota kellekään. Eivät tuota. Esson baarissa ala puhumaan, että kun yksitellen nostaa puita kuormaa. Eikö tuossahan mulla ei ilusta koukkua, mitä en eilettäänkään muistanut laittaa. No niin, ja minä taisin mainitakin, että se saattaa olla, että se on keskiviikko, torstai tai perjantai tai ensi viikko ennen kuin se muistaa. Tiedänpä ei. Sen saavin minä luulen, että täyteen lyö, jos ei mitään poikkeavaa tapaa. Jos siinä on liikaa, niin jättää nosturi. Eihän se sen kummempi opereissani ole. Kyllä se vaan oli tuolta se letkulla löysillä, vaikka se ei paljon ollut, vaan siihen minä jäljestin. Kun se kasteli niin tuolta, no minne vaan on, niin silloin letku, niin se viereinen letku vuoti sieltä, se oli pyörähtänyt se. Silloin saaressa vaihon sen letkun, niin se viereinen oli pyörähtänyt aakilla. Se vaan jotenkin tuntui, että, minä, että no ei tämä ole tuota, kyllä löysällä, no minä käytin sitä pikkusen auki pyöräti ja kiristi sen uudestaan, niin eihän tuo nyt kastele enää tuota riipuketta. Tää uutta on se nyt vähän märkä tietenkin, kun vanhoja öljyjä siinä. Ei sieltä ei niinkö lentämällä lentänyt, eikä valumalla valu, se vaan kastutuu. Kastui, niin minä jarru cleanerillä sitä tuota suhkuttelin kuivaksi ja kahtelin tuota, että mistä se turruuttaa sitä öljyä. Oi! No siinä on vissiin kahta puolella laitettu pinnaa puuta. Epätasaisesti. Kun pyörähti tuo mänti tuolla. Minä, että en ala heijaamaan, että se pyörähtää tuo kuusi tuonne laittava. Ei kerkesi tuo mänty mennä joutuun. No. No siitähän, no niin, ja valmiiksi.
alunpittaja oli sen näköinen koorali, mutta tuo ei tule onnistu. Kuitenkin tuolla ulkopuolella tuo toinen päätöstavauksesta. No. Ei kyllä niin kuiva, että herra lahtaa pois. Yrittää ottaa kiinni. Ja ei poteta tuota pätkää tuolta messiin. Toivottavasti pyhän aikana näihin tämmöiset kelit, että tuota Mä oon siis vähän kelekkaa hommille tuun. Kehtais lähteä käymään jossain. Sehän on tietenkin meikäläisen tuuri, että se tämän viikon arkipäivät killottaa taivaan täyveltä tuon aurinko. Ja perjantaina alkaa kello 14, niin räntää tulemaan vaakatasossa. Täytyy tuo panna tuonne piiloon. Siinä on kunnon haarapuu tuossa yksi tuolla. Tehän saadaan tasoitettua se. Noin ja tää tuo reuna on tuo. Tässä on kyllä hyvä tyvi tuoma. Katsotaan onnistuuko se tuolla. Saattaa. Siitähän se tasoittuu. No. Oliko 44 tonnia? Miten nämä hallo pyörähtää, että tuli tuon vinksin vonksin kaarelle. No. Tuota. Laetta. Tuliko siellä joku viesti? Ei. Thank you.
Saavi täyden näköisen kuorman tehdä. No. No eli ei sitten oteta enempää, kun ei tullut enempää matkassa. Annapa nuotuu. Olisiko siinä niin hyvä, että saisi tuolta noin jytikä pari pätkää tuolta? Onko se leukojen välissä? On. Olisiko siinä niin ohuita tuossa, että saisi tuohon päälle? Tuossa taitaa olla. Jää vähän notkulle tuolla aita tuosta. Oho. Nyt se alkaisi olla ihan tuota puukuorman näköinen. Siitä hilaa vittuskymmet yli juo. Täällä voidaan ottaa ovi kiinni. Nyt puu vähän pitkällä tuossa. Ne muisti aikanaan tuohon tallennukseen. Katsotaan paljonko se on. 34 tonnia on kärryhki täällä. Oho. 41,5 tonnia pitäisi olla kärryhki. Annapa siitä tuota pätkät tuonne, niin ei vähän jää. Ja sen näköisesti, niin kun olisi lähdetty tuota lentoon. Sillä tietenkin se joku lipputango tuolla, että kun kohdan laskee, niin se hajottaa tuon nosturin kolottusta. Ei on. Vilikasen mitä tuu. Tuliko kerennyt kaikkia näitä lukkeja? Aurinko niin killotti tuohon puhelimen ruuttu, että kerennyt kahtoa sen verran, että oliko tähän ajoryhmään tullut viesti. Vai ei ole ainakaan vielä ollut semmoista viestiä, että olet menettänyt juuri 10 miljoonaa euroa, kun et lukenut tuota viestiä. Saattaa se meikäläisen tuurilla senkin tehdä joskus. Oi!
Oi, mitä se tuo saatana alkanut turruttamaan? Ei. Tuleeko se perkele tuolta? Palloon saa tämän kannen väli. Miten se tuommoisen? Miten se tuommoisen keksi? Pitääkö sitä vähän kiristi? Onko minä pannut tuota, mille asennalle nämä ketti? Nämähän on nostokoukku asento. Tähän ei onnistu heittää sillä. Sehän ei onnistu heittää sillä. Sinne meni. Oliko meillä kiristäjät löysä? Olihan ne löyhä. Oksan ryökäle. Minne se tarttukin? No, sehän heilu. Pyörähtiköhän se toiselle puolelle, mutta loppui nyt se kettingin. Eikä se sinne vuonna. Voiko se mennä? Ei. Eikö ihan oikein? Ihan oikein se on. Ja tuohon menee jalan. Jaha, kuin maato sillä oli löysiä tuu. Sitä ei uskalla. Ei koskaan täältä ottaa kiinni näin. Jos jostain muualta pystyy nykäisemään, niin nykäisee siihen. Se on. Ei se tietenkään jostain tuommoisen kolon kohdalta. Mutta se tota... Se saattaa olla, kun se tuosta löysääkin, sinä tästä pidät kiinni. Kettinkin vetää sen alaspäin, niin se on yhtäkkiä täällä. Tämä on nimittäin aika visu välitu. Kokeillaanpa kangella vaikka. Annamme tuo. No. No. Päästä vejetti. Siinä on melkoinen voima tässä varressa, että se lähtee tuosta nousemaan, mutta tuonne kun jääpi kuule sormet, niin ne on luut poikki. No joo. Jaa perkele, katsotaanpa se. Muistin aikana muuten se. Pannaan vaan tuosta noin kortongit kätteen. Katsotaan, että onko se löysällä se kansi siinä. Palluun suodattimessa, kun se
siltä kerran turruutten. Mikähän ois passe, jompikumpi nääs. Oisko tämä, kun se kerran on mulla käjeissä? Niin se on. Pikkusen ehkä on. Joo. Ei hirmusia uskalla vääntää, että kyllä se vähän niinkö löysällä on. Joo, kun se talvellahin joskus, kun lämpesi öljyt, niin se vähän kastui tämä. Mutta kun se oli aina lumeessa, niin sitä ei nähnyt, mistä se tulee. No nyt se on, kun se lämmin, kunnolla lämmin öljy oli. Näkyy tulee vaan reilummin tuosta. No niin, emme kiristäjät päälle kärjestä. Perukos on niin lyhyt tuommoista. Oohan ne. Se on niin iso silmästä tuo kettingi tuossa kärryn kiristäjässä, niin se ei tuossa kun päälle laittaa, niin vejää niitä oikein lujaa, mutta sitten kun vähän matkaa aijatte, heiluu ja rymyää ja renksuttaa tuo kärry. Niin. Sehän vetelee tiukemmalle sitä. Tarttupa holot. Suomen verkossa on puhelin vielä, se ei jaksa mennä tuota. Ruotsin verkko, vaikka tästä, mitä tästä on Suomen puolella. No se joskus vaihtaa, kun tulee tästä aku. Mitä tästä tulee? 2 kilometriä ehkä. On Suomen puolella. Porn starter order. Tuotahan minä lastasinkin. No. Onko se tämä Suomen verkossa, kun se miettii pätkä? No. Nyt. En minäkään se, mikä tähän on tullut. Se aivan saatana koko ajan. Se taas menee harmaksi tuo ruutu. Minä en tiedä, mikä tähän tuli. Siihen ei ole päivityksiä. Siihen ei ole mitään. Minä sen kahtoo aamulla. Painetaan taas, niin se menee harmaksi. Noin. Ei kun aletaan miettimään. Paljonko minä sanon tuolla nosturissa? 90 oli. 91 on tässä. Tästähän menee 1,5 tuntia reilu. Pannaan tuolla. 10-15 saapumisen. Kirja on uutaanpa tuonne. Olen saapumassa. Katsotaan, mä pitää kahtaa, jos sinä ei oot tuota. Se ainakin mehtään tullessa, niin näytti se kääntymishomma siinä, että siinä on niin taloja liki, että pystyykö sinne kuvaamaan. Mä pitää kahtaa, saapiko niitä blurrattua. Ei, kun minä oon harmaana pysyn täällä. Noin.
Siinä on taas myötäinen, melko hyvä myötäinen. Oli se melko lailla sätki joutavan päivästä. Niin kato tämmösen kärrin, 34 tonnia laittaa. Jaha, nyt soipi tuota puhe. No moro. Oli kuulemma ollut tämä. Halo? Ja miten se sulle meni takaisin? Eikö se vahingossa vissiin paino? No niin, ei mulla mitään. No niin. Ei, kun se vissiin, kun se lopettaa puhelun, niin se tulee se vihreä luurinkuva tuohon ja kun käestä laskee, niin se joskus sormi osuu siihen. No niin. Joo. Joo, vahingossa lähti soittamaan. Minä ihmettelin, että mistä se kuuluu saman miehen huutaa, että haloo. Niin se on tuossa, kun sammuttaa, niin siihen tulee se vihreä luuri tulee heti, että pystyy niinku uudelleen soittamaan. Ja sitten viestiä, mikä siinä on vielä se yksi nappi, niin se joskus sormi osuu siihen vihreäseen nappiin. Tässähän on hyvästi nyt hiekkaa, kun ne oli eilettään täältä tulleensa, että ihan kelekkana tuli alas tästä vaan. Se oli eilen laittanut täyden loton hiekkaa tuohon tyhjentänyt, niin tämä on hyvä. Hyvä hommeli. No joo. Ui, minä ihmettelin, että miksi se ei käänny, niin oli tönkkilukko vielä päällä tu mäenlaskun jäljissä. Onko se mikkikään enää tallissa, kun se on näkymättömissä.
Nyt se näyttää 43 tonnia miinus 1,5 tonnia, niin sehän on 41,5 tonnia, niin kuin minä sanoin. Kärryllä on sen paino. Tätä mä nyt tuon mikki tuohon alemmas, kun se oli just silmäkulmassa, niin näkyy semmonen tympää varjo. Tuohon ne lähti ne konemiehet tuosta pois, niin nää nyt tulee tietenkin vastaan, niin nää sormet jo hiekottajan napille, että kerkiä laittaa tuota. Ei tullut tuossa. Katsotaanpa minkälainen tämä oli tämä paikka, että pystyykö tästä tuota vilimaa. No mitä tässä oli nämä rakennukset? En niin isosti kahtanut, kun kahtoo vaan minä, että onpa tiukka takahanka kääntymiin. Tiukka takahanka. Sillä on vielä postilaatikot tulla vallin takana piilossa. Missä se menee se hiekkaraja tuolla, niin saapi eturattaa sinne. Ei, no, oi vittu, menneekö se? Ei, oli siellä vielä varmaan 3-40 senttiä tuon postilaan. Ei kyllä yhtään olisi kestänyt enempää oikastattu. Yhtään kestänyt oikasta enempää. Siinä vissiin tuossa järvi on, niin siinä on. Minä tiedän, oliko niillä pääsiäisen aikaan pilikkikisat täällä, kun niitä oli niitä pimpling-loppetteja, eikö mitään nappetteja, ne oli ne kyltit täällä. Niin tämän pääsiäisen aikaan, sehän on Ruotsissa ainakin on tyyli, niin niitä on joka kylässä on joku pilikki tapahtunut. Kirjoitetaanpa siitä, että päästiin. Pälkähästä. Ole vaitirätisi. Joo, se alkaisi päivä olla pulkassa. Lyhän vähän tuota kaasuöljyä pasai. Melkein kustan lirauttaa kans tuolla. Pitääkö ihan sammuttaa, kun ei vepaasta oo päällä. Nosturin vepaasta oo päällä, niin kestää sammuttaa. Varetankkikortti A on luettu. Niin se on taas eri asia, että pelaako se tuo atlue. Ei tuo ainakaan nyt on mitään nauhoja viritelty. Jaa, se on taas tippunut. Se taisi viime viikolla olla 19 ja jotta, mitähän se oli ruunnut. Litra. Oliko se 19? Niin no ei se nyt oo 10 ääri. Se ei oo paljon mitään.
Mikäli tässä? Niin, siinä on tuolla joo. Täyttöputkille nyt. Mä että kun kieltomerkki on, niin sehän pitää ehdottomasti katsoa, että mitä siellä on. Joo, siinähän meidän extra-autoja oli nyt edellisellä kuormalla. Kaksi havukuormaa vein. Ja ekaa kuormalla ne oli ne meidän extra-autot tuossa tehtaalla. Pojat oli kortteja tekemässä, niin itsellekin tuli semmonen fiilis, että haluttais lähteä kelirikon aikaan tuota reissuhommi. En vielä luppaa mitään, mutta tuota... Tuli vaan niiden puolesta semmonen uutuuden viehätys ja jännitys päälle, että tuota... Onpa mukava, kun pääsee uuteen mittapaikkaan tai mittakoppiin ja tehtaaliin ja tekemään kortteja ja kyselemättä missä puretaan ja missä puhistetaan autot ja kaiken maailman käytännön juttuja. Tuli tota ihan nuoruusajat mieleen. Silloin kun oli keskijakaus hiuksissa ja vetyperoksidiblondi. Ei sitä silloin tosi puheessa ollut. Vittu, se ei muista kahtoa paljon, kun nää pani. 307. Muistankohan minä tonne ahtoon. Joo, niin tuli tosiaan se. Uutuuden viehätys ja jännitys tuota. Toisten puolesta. Minä en monestikaan elä toisten myötätunnosta, en surujen enkä ilojen puolesta. Tuommoinen on, kun puuautomies on uudessa paikassa, niin siinä voi elää. Siitä voi myötä elää. Siinähän se kyllä killottaa uusi tuikku niin komiasti. Siinä se taas näki. Pesuhomma. No on vähän seuraavalla kerralla. Helpompi kuin pannee tyhjäkäyntiä menemään hallin nurkan ohi auto, niin kerkeä letkulla huuhtaista pölyt pois. Helpommihan se irtoaa aina seuraavalla kerralla. Tää olla nuo jäässä. Melko lujassa tuntuu. Ja eipä ollutkaan. Että kun näitä joskus monottelee tästä irti, niin tuntuu, että ne lähtee, että liinneistää irti. Laita suu. Tämä ei nyt ollut tämä kusihomma mikä pakollinen, mutta tankataan, koska kuitenkin sitten perjantaina pitää nyt tankata. Jouduttaa perjantain kotiin lähteä. Paljonko se oli? 33. Ja se meni tuon SKF-auto nyt tuonne selusta. Sammukaapa. Merkkivalot. No, jaa, minä löysin käsiä. Ja kyllä oli vissiin vaan kusia tähän. Pyykki juoksi nekin tuonne lumihangin taakse. On kyllä mahtava ilma. Mitä sitä oli? No nyt viittä näyttää lämmintä, kun se aurinko paistuu keolla. Olisiko se ollut 3-4 astetta pakkasta? Täydeltä terältä arska paistaa. Ai ettiä, että passaa lihavan pojan aija puita. Minäpä syökäsen tuossa vähän sen. Tarina jopa lisää sitten. Niin. Siitä uutuuden viehätyksestä, niin silloin 2007, kun lähti ekaa kertaa Ruotsiin, niin ja sitten kun sitä ennen ei ole käynyt missään muualla kuin missä minä olen, Kemijärven Sellussa kävin ja Oulussa Nuottasaaressa ja Kemissä Veitsinluovossa ja sitten Metsäbotnialla ja tuolla Finvorestin sahalla
Kemissä, niin tuota, niin nyt paljon kyllä sahaa tietenkin lisäksi siihen. Niin. Kyllähän se oli niin kuin eri maailmaa olisi astunut, kun ekaa kertaa Ruotsissa käveli mitta-asemalle, kun piti tottua siihen, että monessa mitta-asemassa täällä, että piti ensin Suomen puolella, niin piti ensin lippalakki nakata ja katsoa, että minkälainen reagointi siihen on, ja sitten vasta itse kävellä pirttiin. Niin niin. Eihän sitä, kun käveltiin mökkiin sisälle ja huonolla englannin ja ruotsin sekoituksella touhuttiin kulukuluvat tehtaalle ja vaakakortit ja autot rekisteröittiin sun muuten. Niin no silloinpa taas muuten itse asiassa oli. Joo, ei kyllähän, joo, oli ihan se tietokonepohjainen homma, mutta se silloin oli vain mittamiehellä tietokone, että se vaan kirjoitettiin aina se vihkoon tuon tabletin kokoinen tuommoinen paperi, siihen pantiin ne tievot, ne annettiin mittamiehelle, ja ne siihen takapuolelle sitten merkkasi ne keppimittatulokset, ja ne naputteli sinne tietokoneeseen, niin. Pitihän ne tosiaan joo rekisteröin ja siihen aikaan ne tietokon. Joo, kyllä se piti tehdä. Ja sitten ne reittien ehtimiset uusiin paikkoihin ja sitä kun meikällä äläkäs silloin ollut. Niin äläkäs ollut varmaan kellään muullakaan vielä älypuhelinta 2007. Ne taisi tulla jälkeenpäin. Tää saattoi niitä siihen aika jotta olla, mutta meikäläisellä ei ollut, niin sitten kun ei päässyt mitta Google Mapseja eikä mitta sellaamaan, niin en muista mikähän se oli. Meillä taisi olla semmonen Ruotsin semmonen niin GT-kartan tyylinen joku kartta, missä näki niin pieneltä alueelta aina. Aina ei, kun se oli se Statoilin, eli nykyinen Sirkleko on semmonen. Se oli semmonen haitarimallinen kartta. Niin siitä ei tarvinnut kokonaan haitariksi aukasta, kun oli jännästi viikattu, niin pystyt niinku kahteen suuntaan sellaamaan sitä lappua, niin löysit noita taajamia siitä kartasta. Niin se oli helppo sitten, kun sanoit, missä on tehdä, niin katsottiin vaan sitä kartasta, että missä tällä on sahaa. Ei muuta kuin sinne päin ja aina ensimmäisellä kerralla niin joko ilta myöhään tai aamulla pirun aikaista, ettei varmaan oo paljon liikennettä, että saavi lirruttelemalla ajella ja katella, että missähän täällä näkyy niin yhtä kuivaamon piippuja ja tehtaan piippuja sun muita, onko sitä likimaankaan, että oikealla suunnalla, että varsinkin kun näki, että vielä on mahdollista perääntyä, tehdä käännös jonnekin semmoiseen paikkaan, että saapii vehkeet ympäri, niin katsella aina, että näkyykö siellä piippuja tai mittakylttejä. Ja sitten nyt, kun viimeisen 10 vuotta kun touhunut täällä jatkuvasti, niin on se vieläkin semmoinen, että tulee semmoinen jännä kutina, kun niin tuossa kesänä oli sillä Kanialla silloin tuolla Värmlandissa ja Dalarnassa ja Uplandin alueella ajamassa silloin sen pari kuukautta, niin silloin niin kävin miten minä olen Facebookiin niitä, kun minä laitan aina niitä päivityksiä, niin oliko niitä 4 vai 5 uutta sulukaa hattuun tuli silloin 2 kuukauden aikana, niin kyllä se vieläkin oli. Helppohan se nyt on suunnistaa, kun on Google Maps ja satelliittikartat pystyy siltä kahtomaan, niin pystyt zoomaamaan satelliittikuvia, niin näkee, missä siellä on mitta-asemat. Ja sitten asfaltista niin näkyy nämä, mistä on käännytty niin paljon. Näkyy ne mustat urat siinä satelliittikartassa. Niin. Verkinä meni väärin. Nyt helpottaa paljon hissä, kun tosiaan pystyy satelliittikuvaa kahtomaan. Ja kunhan se nousi se teli, että jarrutetaanpa pois.
jarrutetunpa vauhti pois renkaasta, niin ei syy lokaasuihin. Ei ne kyllä pitää syltää lokaasuihin, ne on minä niin monta kertaa ne kahtonut. Että kun se te vauhista, pikkuvauhista nostat, niin sehän pyörii melekosta vauhtia. Rataus, niin sehän tota... Jos ne on allalla lokaasuihin, niin se syöpi puhki, meneekö äkkiä ne lokaasu. Niin, niin nykyään tosiaan se satelliittikartta-homma, niin se on helppo Google Mapsista kahtoa tuota reitit ja reitit, että näyttääkö se ylipäätänsäkään oikein reittiä, ja jos se näyttää, niin siitä alkaa sitten kahtelemaan niitä risteyksiä, että onko siitä isolla autolla käännetty ja joo. Sitten Street Viewillä mennä kahtomaan, minkälainen portti siellä, että pitääkö sinne joku kortti olla tai jotain vastaavaa, vai onko se soiton takana, että soittamalla pääset sisälle, vai minkälaisia systeemeitä ne on, niin tietää vähän, niin ei ne sillä ole mitään muuta auta kuin se, että tietää valmistautua vaan, että minkälainen siellä on niin mesta vastassa, kun menneen. Niin, sitten kun tätä portista kun pääsee sisälle, niin se on jo niin semmoinen ensimmäinen pikkusen pulssi niin tasoittuu siinä. Ja sitten ensimmäisenä katellaan, missä siellä on semmoiset portaat, että pääsee mittakoppiin. Tai jos on sillä lajittelukentän lajalla tai josta on se sisään tulo, niin kylmästi vaan tuolla huuttaa tuolla puhelimella tuota, vaikka konekuskille, että sanoo vaan, että minä olen ensimmäistä kertaa täällä, että voitteko auttaa. Niin, no siinähän se oli, mulla sammuksissa käyti, niin se on nyt tuu pärryyttäjä. Ne kyllä tulee neuvomaan, jos siinä on semmonen kone, joka pääsee irtaantumaan. Niin ne sanoo, että jos voit ottaa vähän aikaa, niin hän tulee. Niin, oli nyt tehin niin kaksi niitä taisi olla niitä paikkaa, mihin vei niin vain yhdet kuormat, kun siirryin niin paikasta läänistä toiseen, niin nämä vei sieltä edellisestä paikasta, niin ajoin vaan semmoisella siirtokuormalla vaan sen seuraava paikka, että se oli vaan, että sain sille siirtymälle vaan kuorman viian, niin niin sanoin sitten siellä minä, että ei tarvi alkaa kyllä sen kummemmin mitään kortteja ja kulkulupia, että jos tämä on vaan saavi purettua tämän kuormatta, minä olen vaan vähän niinkö ohikulkumatkalta, niin että minä vaan jätän tämän yhden kuorman tähän näin, niin että joo, kyllä se järjestyy, että jos on auto on rekisteröity vaan sinne SDC-järjestelmään, eli mikä käsittää koko Ruotsin alueen, niin sehän onnistuu ja eränumerot kun toimii, niin eihän se kun ole, että on paperihommille tässä. Tai ennen aikaan, vaan nykyään paperihommille, eli tietokoneella naputellaan nuo tievot. On jo sitten nyt, kun niitä kontakteja tullut tuolla justiinsa tuolla Uppsalan seuvussa ja siellä Dalarnassa ja Värmlandissa, niin. Se ei ole puhelime ottaa korreja, soittaa tai laittaa vaikka viestiä tai vaikka... Todennäköisesti joku kerkeä jo Instagramissa kirjoittaa, että moro, että oot tullut tänne ajamaan, että laita viestiä, jos on jotain ongelmia. Niin se oli viimeksi silloin, niin... Vanhoja niitä tuttuja tuli vastaan siellä, niin... Ja kun muisti Instagramiin vaan laittaa kuvaa, että minkälailla autolla on liikenteessä, niin kyllä tunnistivat välittömästi, tuli joku tuttu, kun tuli tunsia minä toisia autoja tietenkin, niin räpsätteli vähän valoja ja morotteli levyvästi, niin. Tuli kyllä, ei kerennyt itse kirjoittaa edes mitään, niin sieltä oli jo tullut viesti, että oot tullut niin kuin maisemmin. Laitahan viestiä tai soita, jos tuota on jotta epäselvyyksiä, niin, tai jos tarvit apua jotta remonttihommaa tai muuta vastaavaa.
sitten kun lähtö alkoi olla lähenemässä, niin lähden takaisin pohjoista kohti, niin niitä tuli tosiaan niitä viestejä, että ota vain minuun yhteyttä, niin minä järjestän sulle tuota kuormia ylöspäin, ettei tarvitse koko matkaa tyhjänä ajaa, niin olihan se tuota viimeksi lähin, niin mistä minä lähin silloin, okei. Mistä perusta minä lähin silloin ajamaan viimeksi? Pitää ihan miettiä. Minä ajoin melkoisen siivun kuorman kanssa silloin takaisin päin. Minne minä vein sen ensimmäisen kuorman silloin? Kun lähin tuota takaisin päin. Aalan sahalle, joo, tuolta. Elikkä se on Söderhamissa siinä Jävlen ja Hudiksvälin tuota, välillä siinä. Stora Enso Aalansaha, kun Enso ajossahan minä olin siellä tosiaan. Niin siihen Aalansahalle purin kuorman ja siitä Aalansahalta ajoin sitten Tönnebruun, mikä on se tuo taukopaikka, niin siitä lähdettiin sitten Lystaalien päin vähän matkaa ja sieltä niitä kyläteitä kun aikansa kierteli, niin sieltä löytyi seuraava kuorma ja siitä otin sitten tänne Brusta, niin minähän vein Sundsvallin niin Tuunadaalin, SCA-sahalin Tuunadaalin 6 tukkia. Sittenhän se taisi olla. Ajelinko minä sitten jo Sundsvallista? Sittenhän minä taisin ajaa tyhjänä tosiaan Sundsvallista, niin kotiin, mutta minä tuota siitähän tulee jo 600, mitä sitä tulee, loppu 700 kilometriä Sundsvallista meille matkaa tuohon hallille, niin Niin, kun se sieltä mistä minä lähdin ajamaan, niin se muistaakseni oli. Se oli joku 1150 kilometriä oli muistaakseni sieltä lähtöpaikasta niin hallille mulla matka, niin minä osaan melkein puoli matkaa ajaa kuorma päällä sieltä sitten niin ylöspäin. Vaan ne tosiaan tuli ne kuormat sitten, niin ne tuli ajojärjestelijä, ne antoi tekään hakemassa sieltä niitä. Siinä vaan sattui mulla tuota oikeastaan sen koko reissun, mitä oli sen pari kuukautta, niin siinä Tuunadaalissa viimeisellä kuormalla sitten sattui niin vähän niin mokaa tehtaalle mennä, vaikka on kymmeniä kuormia siihen Tuunadaalitehtaalle sahalle vienyt omalla autolla silloin, niin eihän minä muistanut, kun minä puhelimessa oli ja jonotin, kun se oli varmaan 7-8 auto oli etupuolella ja radio oli pienellä, äänet pois. Puhelimessa puhui ja meni vaan sitä jonnoa eteenpäin ja ja se sitten minä olin keolilla siinä ja minä, että nyt tulee tyhjä auto ja puikkasin siinä, kun sitä ei näe sinne. Siinä jos on paljon puita siinä sahan pihalla, niin ei näe sinne purkupaikalle, kun se pitää varmaan 300-400 metrin päässä odottaa sinne purkuun menoa. Minä ajattelin, että tyhjä auto tulee, että minäpä suikasin. Muistelin, että se sillä oli, että tyhjä auto piti tulla pois. Sitten sain mennä sinne. No ei mitään, minä ajoin sinne purkupaikalle ja pöytä oli täynnä. Ja se ajoi se Sveitrukilla, se kuski heti tuu. Siellä on iso Sveitrukki, millä sen nivun kerrallaan nostaa pois. Että eihän hän huutanut sulle, että tulla. Minä ajattelin, ai miten niin huutaa, että he huuttaa tuolla. Minä ajattelin, ai jaa, että
Sitten minä sanoin sille, että kun minä muistelin, että kun minä olen tänne omalla autolla ajanut, sanoin silloin vuoden, oliko se 2018 silloin kevättalavi. Minä muistelin, että se oli semmoinen homma, että piti odotella tyhjä auto pois ja tuota, sitten saa pitää täysauto mennä sinne purkupaikalle odottamaan niin purun alkamista. Niin se sanoi, että ei, että se on ollut heillä nyt, tai se sanoi, että joo, se on voinut olla, että hän ei ole tässä pitkään ajanut tätä koneetta, että se on voinut semmoinen olla, mutta se on ainakin hänen aikana, että hän on 2-3 vuotta ollut tässä tuota hommissa, niin se homma, että he huutaa tuolla puhelimella, että seuraava auto purkkuun. No ei, siinä sitten höpöteltiin aikaisemmin, että no, se, että sinä et ajan ruotsalaisia olla, mä tämän en, että minä olen Suomen kansalaisia ole, mutta yritän tuota tulla toimeen jotenkin ruotsin kielellä. Ei se mitta siinä ole, minä että no, jos et hirveän pitkiä höpöttele, niin kyllä minä pystyn raataan. Varmaan varttitunti juteltiin siinä pihalla, kun sanoi, että eipä tässä on nyt kiirettä, että se meni tuo kuorimolla joku homma, kun siinä on semmoinen homma, että tunnalla oli saada, että se menee lajittelun läpi tukin, niin se menee suoraan kuorimuun, se tukki. Eli ne menee niinku parkattuna pinnalle, ne kuusitukit sinne lajittelukentälle, ja sitten lajittelupinosta kannetaan kuorittuna sahaan. Niin ihan pöyteltiin sitten kaikki. Minä että ehkä minä olen kuule ohikulku matkalla vaan, että minä olen vaan, että saan tuua kotiin tullessa, niin jotta kuormia, että ei tarvitse tyhjänä ajia. Sitten jaa, että minne sinä olet menossa. Minä että Övertorniolle on menossa. Övertornio, että sehän on Lapissa. Minä että no, niinhän se on, että minä että täältähän syttimiiliä tulee matkaa, että oi, ja kaukana oot, että mistä nää oot tulossa? Minä että Värmlandista oot, että mulla oli melkein 120 miiliä sieltä kotiin matka, niin minä oon sieltä asti niin tuonut tänne kuormia, että en ajanutko tuossa Haalasahalta tuohon Tönnebruuhun tyhjänä, mitä siitä tulee jo ottaa 10 kilometriä. Sen on ajanut tyhjänä ja sieltä otin sitten teille 6 tukkikuorman tänne. Sitten se on oikein, että ei kannata tyhjänä ajaa. Että tervetuloa uudelleen. Saat tulla milloin vain, mutta muista kuunnella, että puhelin tätä, milloin huuetaan tuota purkuun. Minä, että kyllä minä tämän nyt muistan, että minä, että sinä ammut minut, että kun minä tänne luvattu tuli, että ei tässä niin ei siitä niin isoa vahinkoa tullut. Sano, että se on vaan sen takia, että kun he joutuu sillä samalla koneella ajamaan siellä, että hän käypi välillä tyhjentämässä tuolla fikkaneita, että eli taskuja siellä, niin sen takia rauhoitettu se purkualue aina, kun auto puretaan, niin se lähtee, niin se, että saapi siinä rauhassa ajaa sillä koneella. Voisi, että nyt sattuu vaan niin hyvä tuuri, että tuli siihen kuorimoon joku häiriö, niin hänellä ei tarvitse tässä ajella, että hän joutaa sinun kanssa vaikka juttelemaan. Näitä jääpi näitä juttuja mieleen, ja just se, että kun sitä ei aleta huutamaan ja mekastamaan, että siitä minä tykkään niin täällä, että se on, voipi sanoa, että 98% niin paikoista, missä on käynyt puita viemässä, niin siellä niin ihmistä piettää ihmisinä, ja se oli se. Missä se oli se peräajo homma? Tuossa on ärsyttävää, kun se pikkusen käytät sammuksissa autoa, niin se heti nämä aktivoivi nämä jonnin jouta. Tosiaan niin ihmistä piettää niin ihmisenä, että ei aleta heti ensimmäisenä niin työjohto tekemään
raporttia, että se tämmönen auto on siihen ja siihen kellonaikaan, niin tullut väärin purkupaikalle, että siitä pitää joku ajokielto varoitus antaa. Ja se Aalasahakin silloin, niin sinnekin ajoi sillä oranssilla Volvolla silloin, niin mä ajattelin, että lähdetään Tukholmaan sinne. Se iso, mistä on puhunutkin jostain jollain videolla, että yli 4000 kintoa oli sinne yhdessä pinossa sitä mäntytukkia. No, kymmeniä kuormia ajanut sinne Aalasahalle. Ei, se ei oli niinku kotiin olisi mennyt. Että kävelin vaan mittakoppi, tiesin miten jonotellaan ja tiesin, että kun sinne pitää soittaa, kun sinne piti tehdä muistaakseni se oma kulkukortti, vaan mulla oli onneksi puhelimessa tallessa vielä. Mitä tästä nyt on aika 2 vuotta aikaa, eli se on niinku 8 vuotta aikaisemmin olen sinne edellisen kerran ajanut niitä puita, niin puhelimessa oli vielä se portin numero oli tallessa onneksi, niin minä hänet soitin, minä olen taas tulossa tänne, että saasko porttia auki. Siellä sitten ajelin ja kahtelin vähän eteenpäin muutamia autoja, tietenkin, että miten ne toimii, että missä vaiheessa ne ottaa kettingit pois. Ja se mittateline hommata, niin kuin kuorman mittaaminen, niin kävelin mittakoppiin vaan. Ja mittamieheltä kysyi minä, että minä olen täällä viimeksi käynyt 2014 tai 2015, kun se oli, niin 2014 minä taisin sanoa. Mutta silloin on käynyt viimeksi täällä, että vieläkö täällä on niin sama systeemi, että tuohon vain ajetaan sitten kopilta vain niin reilu auton mitta ohi ja siinä puretaan, että joo, siinä on ollut ihan entisellään ohi. Niin niistäkin reissusta, niin vaikka on ennen käynyt ja nyt vuosien jälkeen meni, niin se oli taas se uutuuden viehätys tosiaan, että on mukava mennä taas niin semmoiseen uuteen vanhaan paikkaan, että onko tämä niinku tää vanhaa uuteen paikkaan, miten se sanoo. Niin siinä tulee vähän sillä niinku perhosia mahan pohjalle, että tietää, että siitä ei huutoja tuu. Ja kun sanoo vaan reilusti, että en ole aikoihin käynyt tai on ensimmäistä kertaa, niin ne ymmärtää. Mukavia hommia. Entä polttelissa kyllä lähtee tietenkin kelirikon aikas. Kessaa asti saas olla silleen. Tulee etelässä, vai en minä kyllä se pitää joku kämppä olla, ei tässä kehtä, että mä oon tämä Mersun koppi niin pikkuinen, että hullukseen tässä tulee. Juuri ne Kaniassa pystyy asumaan, vaikka nyt kun haillaan, niin. Ja tämmöisessä tulee mielisairaaksi. Jos nyt vaan sattuu, että yhdellä alueella olisi koko ekstra auto tarvis aika, niin sillä on onnistunut se kämppää. Mua nyt teikka se oli hyppäämistä paikasta toiseen. Pari 3 viikkoa aina paikassa, niin se oli vähän vaikea sitä kämppää niin järjestää silloin. Niin minä olen viimeksi, että lähdetään nyt yhden kerran kokeilemaan, että miltä ne tuntuu autossa elää pari kuukautta. Vai ei enää, ei se sehän joten niin tuntuu, että ei osaa kävelläkään, kun näin jäi silloin kesälomalle sitten. Tuli sieltä reissusta silloin, niin minä jäin kesälomalle sitten ja sehän tuntui tähän hallin pihalle, kun meni tuonne, tuntui, että sitä osaa kävellä, kun 2 kuukautta oli autossa kököyttä. No tietenkin viikonloppuna, mitä viikonloppulepoja piin, niin minä kuljen minä silloin kaupungilla vaan. Kaupungillakin vaan
tuota. On se, ei se oo, ei se oo ihmisen elämää tuon autossa asuminen. Ei maistu. Pari sillä niinku toki Kiirunan reissu, niin sehän se menee tuommoinen. Tietää tosi, kun se kaksi maksimissaan 3 yötä, niin se menee. Niin. Mutta kun etukäteen on tievosta pari kuukautta olla reissussa, niin siihen vaan osaisi tietenkin asennoituakin siihen hommaan. Siinä mielessähän se on hyvä tuo. Autossa nukkuminen, niin saa vielä ajaa tiimat täyteen ja lyödä verhot kiinni sitten, kun alkaa tuota luomet painumaan kiinni. Pitäis mulla tehdä se karttahomma tosiaan. Perkele, kun mulla on ennen vertaa koko mäen. Katsotaanpa prosentti. 20% näkyy ole. Se pitäis melkein joskus tehdä se karttahomma mulla tuota. Viritellä tuota systeemit kohille ja tehdä semmonen, näyttää aina karttapisteeltä tehas, missä on käynyt, ja jos sattuu ja todennäköisesti löytyykin kuvaa jostain, niin Facebookista löytyy ainakin, kun muistas vaan, että mitä on kirjoittanut kuvan. Niin voisi tehdä semmoisen vähän niin kuin dia-esityksiä, että näyttää tuota kartalta sen paikalta, missä se sijaitsee. Siihen sitten kuvaa tai pari lisäksi, että minkälaista puuta on viety ja minkä näköinen maisema on ollut. Semmosta. Semmosia muisteleita ja fiiliä. Lähti kyllä vähän mopoa niin käsistä nyt. Tuli toisten puolesta vähän semmonen niin voittajafiilis. Joo, ne oli tosiaan vielä sillään tutun näköisiä autoja oli ne, mitä oli niitä 3 autoa tullut. Niin. Yhdellä kuljetusliikkeellä on 2 autoa ja sitten yksi on yhden auton. Yhtä yhdellä autolla on useampi auto, niin. Olen nähnyt, että toista porukkaa on Halstaviikissa ja tuolla Avestassa ja tuolla on nähnyt paljon. Ja sitten Nyyppyyn sahalla Uppsalassa ja tuolla, kun ne siinä likimaa asuu. Ja sitten se yksittäinen auto, mikä on, niin sekin on tuttu tuolta. Se on tuolta. Tää tiiän, ei se tuttu ole, mutta niin kuin tiiän sen auton ja on nähnyt kymmeniä kertoja tuolla Värmlandin alueella, Kaastadin yläpuolella Sunnessa. Siellä alueella pyörii se auto. Ja on nähnyt sitä Kaastadissa Skoghallilla ja sitten tuolla. Torsby sahalla se on tuon onko se Moelvenin saha, kun se on. Elikkä se on se Moelven, niin se on kai se norjalainen firma, koska se on Moelven. En ole ihan varma, mutta niitä on paljon tuolla Värmlandin alueella, niitä Moelvenin sahoja. Torsbys oli Notnesi saha muistaakseni nimeltään. Joo, niin se oli. Laskeuduttiin sieltä helvetin muista mäkkeä alas sen omakotitalojen välistä. Mentiin sinne yhden järven rantaan sitten. Siellä oli siitä erikoinen purkuhomma. Ja niin se monella nyt kai mahtaa muistaakseni kaikilla muillakin Malvenin sahalla on. Elikkä tuossa Karskuukassa
Kaskukasahalla ja sitten Notneesissä ja mikä oli se yksi saha siellä. Mennään Grumsista alaspäin, mikähän sen paikan nimi, niin mahtaa kaikissa sahalla. Siellä pitää puomi kääntää sivuun ja laske niinku kouramaa. Se muuttui tuota Molvenin sahalla silloin. 2007 sai muistaakseni, sen sai nostaa muistaakseni pystyyn. Mutta sitten kun minä omalla autolla on 2000 joskus 16-17, milloinhan minä olen vienyt sinne seuraavia kuormia, niin silloin piti jo kääntää sitten sivuun maahan laskea koori. Ja sitten niillä sahalla on semmoinen tapa, että jos on niinku kahden erän kuorma, esimerkiksi sulla on vaikka varttinippu on jotta toista erää ja loppukuorma on toista erää, niin se pitää se varttinippu laittaa sillä, että sinä saat sen itse purettua pois siitä. Eli joko auton päälle, etunipun päälle tai takanipun pohjalle laittaa se. Se pitää ensimmäisenä purkaa maahan se pienempi erä. Ne ei muistaakseni alkanut edes purkamaan, vaikka välipuilla oli, niin minä muistelin. Se piti itsellä nostaa maahan. Semmosta tarinointia tällä kertaa. Tuli vähän höpöttelyvideoa, mutta mukavaa on välillä höpötelläkin, tulee mieleen jotta ihan oikealtakin asiaa. Tai ei nyt sillä niinku asiaa ollut siinä mielessä. Vaan oli mistä puhua kuitenkin. Semmosta. Nääpä lasettelee hallille, ei oo varttitunti. Varttitunti niin on hallille. Käyvä kaupassa ja alkaa vääntämään videoa tämän kuun ensimmäistä videoa. Katolla ja kylellä.